haluta olla livekeikalla? Kuinka monta? Tai siis ei voi kysyä kuinka monta, liian vaikea kysymys, koska täällä on niin monta ihmistä, mutta kuinka moni teistä on käynyt jo livekeikoilla tänä vuonna? No me ollaan sellaisella. Kolme on mennyt ohi teitä koronan takia. Mitäs sitten, kenelle tämä on tämän vuoden ensimmäinen? Yeah! 50-50, jumalaare. Hei, ottakaa iso käsi itselleenne, koska te olette tullut tänne juuri oikeaan paikkaan aloittamaan tämän joulukonsertti kauden. Meillä on paljon tänään joululauluja tiedossa. Älä paljasta mitään. En paljastakaan. Vuoron tätä raskasta joulua spinot. Älä yltä. Ai että, mulla on ihan epätodellinen olo tällä hetkellä. Mutta sen takia mun kannattaa vaan nyt pistää suuri kiinni puhumisen kannalta. Ai niin, jos semmoinenkin on vielä. Tämä biisi, seuraava biisi on teille omistettu. Kiitos teille, kun tulitte tänne meidän syleilyyn. Yeah.
Kai se totta. Niillä keikkaa ihan oikea yleisö edessä. Milloin viimeksi? En usko. Ja oikeesti muistakaa, milloin meillä on viimeksi ollut oma klubikeikka? Keskiajalla. Anyway. 90-luvulla. Varmaan lähempänä totuutta. Keskiajalla tai 90-luvulla. Joka tapauksessa Jumala, että on hauska nähdä teidät kaikki täällä. Te varmaan huomaattekin, niin ei ole vuoden isoin keikka meille, mutta se ei tarkoita, etteikö tämä voisi olla vuoden paras keikka, vai mitä te sanotte? Pidetäänkö vuoden paras ilta? Se vaatii ainoastaan sitä, kuten huomaatte, täällä on noin, en mä tiedä, 2/3 asiakaspaikasta täyttämättä, että jokaisen teidän täytyy tehdä pitää 3 edestä meteliä, onnistuuko? Ihan kohta, mutta pyydetäänkö lavalle mukaan esim. Meidän laulujohtajamme. Te varmaan tunnette Noora Louhimon. Kaikki tuttuu oikeesti. Jumalauta. Noora, heti kun ehitti. Täällä olisi vähän hompia. Mulla olisi yksi keikka. Piti riisua. Wow. Hei, niin kuin Eero sanoi, aivan ihana kun olette täällä ja tosiaan nythän teillä on kaikilla omaa tilaa täällä danssailla menemään, joten tehkää niin, tehkää hyvin. Nimittäin seuraavan kappaleen aikana tarvitaan paljon tilaa jokaisen liikkeelle, nimittäin kysymys kuuluukin, että oletteko te valmiina menettämään itse hillinnän? Out of control!
hankkeessa alkaa siitä haehtumaan. Soittajanakin vähintään. Mä huomasin, että Jannekin soitti ihan oikeita soitoja tuossa paikoitella. Osan aikaa ainakin. Mä huomasin. Sanellaan Juli oikein. Hyvä upea suoritus. Hyvät myös täällä, että Janne Björk. Tämäkin myös merkitsee. Mä oon hyvin meni mun mielestä. Tosiaan, meillä onkin ihan hyvä, että on tänään tämmönen intiimimpi tunnelma. Meillä on nimittäin aika jännät paikat. Me meinattiin nimittäin tänään soittaa pari biisiä ihan ihka ensimmäistä kertaa, eli kyse on parinkin biisin maailman ensi-illasta. Huomaa, että jengi vähän kuvailee. Jos näyttää siltä biisit, niin meni aivan päin helvettiä, niin älkää please laittako mitään YouTubeen. Treenaillaan kuitenkin vähän aikaa vielä, joo. Lähettekö teet vielä ääntä? Totta kai lähtee. Ja me heti kun on valmis.
kiitos teille paljon. Tuntupa hyvältä. Niin tuntuu. Tässä vaiheessa jotta minulla on suuri ilo ja etuoikeus ja kunnia toivottaa lavalle tervetulleeksi Janne Björklund ja hänen liikkuva joulukuvaamansa. Come on! Tosiaan hyvät ihmiset, kaikki varmaan tietää, että ainakin nämä muusikoilla viimeiset 2 vuotta on ollut tosi raskasta aikaa ja välillä näytti siltä, että tästä kun me keikolle enää ollenkaan. Mut tässä me kuitenkin ollaan, vaikka jokaa tupa täynnä, niin oikeasti iso, aivan helvetin iso kiitos teille jokaiselle, että olette tulleet tänään tsiikaamaan. Tomea aloja, mitä olette rinnan joissa. Te olette ne ihmiset, jotka pitää elämän musiikin mielessä täällä Joensuussa. Siksi me halutaan omistaa tämä seuraava maija teille heti, kun Janne on valmis. Ei me enää 5 tai 10 minuuttia, se on oikeesti. Se on, kun on koko kesän treenannut, sen jälkeen on ollut vissiin vähän hiljasta. Tää on kyllä mennyt, on mennyt nopeamminkin. Onko jäitä sulla missä? Sitten kun ei, ei oo. Annattais hotella välissä. No niin, kannattais. Hyvät ystävät, tämä on maija teille. Kiitos paljon, että täällä tänään. Me tarvitaan nesteytystä meinaa seuraavassa kappaleessa. Onks kaikki nesteyttänyt siellä yleisössä jo? Tuotahan saa sitten lisää tuota perältä nesteytystä. No ainakin tämän biisin jälkeen tulee jano, nimittäin nyt on se seuraava, se vaikein osuus ehkä joillekin. Kaikille ei. Kesällä huomasin, että oli niinku aika kovassakin iskussa porukka tämän kuntotestin myötä. Onpas kuinka moni tähän valmistautunut nyt etukäteen. Siellä on siellä muutama. Huomenna töihin. No niin, mennään vaan. No niin, lämmitellään.
Saattako se? Kiitos. Laura, tiedätkö mitä? Mitä? Joka kerta kun tekee mieli heittää omat tunnit nurkkaan, niin Battle Beefin tuleminen auttaa jaksamaan sen paskan läpi. Kiitos! Hei, otetaan iso käsi! Jaksamaan kontentti auttaa mua jaksamaan kaiken paskan läpi. Kiitos! Ai helvetti. Nyt on koko 2 vuotta kuitenkin tuolla. Annetaan vielä yksi iso käsi! Kuule ja kuulkaa, me tarvitaan teitä ihan yhtä paljon. Ilman teitä ei olisi meitä. Ja sillä viisiin. Mä olin hengästynyt. Mutta nyt onneksi me saatiin tää mikrofoni toimimaan, koska seuraava kappale. Me ollaan bändin kanssa odotettu ihan helvetin kauan, että me päästään vetämään nimenomaan tää biisi teidän livenä. Tää tulee olemaan maailman ensi ilta live. Esitys, nimittäin seuraavaksi Eye of the Storm.
jatkaa vielä. Jumalauta. Siis tää ei mennytkään niin huonosti, kun mä pelkäsin. Olette ihania. Kiitos paljon. Me ollaan ihan hirveesti odotettu sitä, että me ollaan tässä. Ja mä en meillä ollut oikeesti uskoa vielä junassakaan, kun mä olin matkalla tänne, että joo, kyllä varmasti jotain vielä tapahtuu, että me ei päästä tänne. Mä oon yrittänyt, kun mä oon niin hirveen herkkä ihminen, että sitten kun mä niin kuin orientoidun siihen niihin odotuksiin, että jees, nyt pääsee keikalle ja sit se viedään niin kuin pois. Mä posin sitä junan jarrua, niin se helpottaa. Kyllähän se nyt vituttaa. Ihanaa! Mutta nice. Tässä tulee illan viimeinen kappale. Eikä tule! Eikä! Mä yritän välttää sitä mun hienoa spiikkiä. Täällä ei lunassa. Ei voi olla vielä. Älä saa. Eero! Kifote! Tämä on, tämä tilanne on, niin kuin olisi päässyt teidän kanssa nimenomaan siihen paikkaan, mistä tämä biisi kertoo tänä iltana. Kappalehan on tietysti Eden.
No niin, valmistautukaa. Kiin! We'll be right back.
treffit kahteen vuoteen, niin kai niin vedetään vierailuspiisi. Me katsottiin tänään vähän Kauhulasta settilistä. Ei jumalauta, meillä on ainakin 3 tunnin setti tänään, mutta... Anta mennä! Meillä on aikaa mennä niin nopeasti. Ei haittaa! Huomenna loppaa! 4 tuntia! Huomenna töihin, mutta se ei haittaa. Huomenna keikkaa! Vielä kerran suuret kiitokset teille, rakkaat ihmiset, kun tulitte tänne. Te ette arvoa, kuinka paljon me arvostetaan tätä. Toivottavasti nähdään teille myös huomenna ja tulevilla keikoilla. Ja myöskin haluan sen verran ilmoittaa, että tämä rullihan on nyt sitten viimeinen tässä asussa, että ensi vuonna näette minut sitten aivan erilaisessa etelissä. Pystytkö muuttaa pori.fi:stä? Ei. Euro liike voi ostaa kyllä. Se 50% alennus laajasti. Ei, mutta tosiaan niin, jos haluatte vielä nähdä tätä hyvin kulunutta, mutta kaunista opeista asua, niin tulkaa keikoille vielä tässä kuussa ja olette rakkaita. Kiitoksia. Jatketaan kaupunelmia. Beyond the Burning Skies! Kiitos vai sun!